Moi, mä oon Kietto. Tänään te näette mun Play. Ottakaa. No niin, siinä. Tässä on Eldragon. Sitten se on ohjattava. Mut aika huono, niin mä käyn siellä. Eikö? Joo, on se kakkos. Tää on joku. Mä en tiedä sitä nimeä. En oo harjoitellut. Tää oli se, minkä mä yhdistin. Eli tää on se uusi. Tää on oikeastaan megasuus. Sitten tää. Mä en tiedä tämän nimeä. Tääkin oli se, joka mä uudistin. Ottakaa, mä menen laittaa oven kiinni ja näkyy paremmin. Ai! Kolahti varmasti. Sori. No niin. Nyt te näette paremmin. Ai. Nyt te näette kun mä playdaan. Tää mun kone on vähän painava. Laitetaan se tuohon. No. Toivottavasti te näette hyvin. Ei laiteta tohonkaan. Laitetaan se tästä varmaan te näette hyvin. Mä oon omassa huoneessa, niin on vaikea tietää minne laittaa. Niin jo tietenkin, laittakaa kommentti. Olisi kiva, jos laittaisitte kommentti. Kiva nähdä mitä te sanoisitte. Ai niin, tää. Se yksi eka mä tein mun siskon tietokoneella. Se Beyblade Metal Masters osa 1, niin mä tein mun siskon koneella. Se on ihan paska. Ai niin joo. Nää playdaa keskenään. Sitten nyt mä laitan kaiken ihan paskasti. Sitten nää playdaa keskenään. Nämä. Tää yksi yhdistetty. Sitten tää Eldragon. Ja nää playdaa keskenään. Yksi yhdistetty, yksi ei. Mä en tiedä näiden nimeä. Kyllä. Ottakaa. Mä en kyllä tiedä paljon YouTubesta, kun mä vasta tein tän. Tai en mä vasta, kun huomenna eilen vasta tein sen. Suuta kattuu. Nää playdaa eka. 3, 2, 1, anna palaa! Anna palaa! Mistä noin?
Toivottavasti te näette. Ja pienempi on sitten se yhdistetty. Tää pienempi voitti. Toinen kierros. Sitten tulee viimeinen kierros. Niin mä koitan olla nopea. Kun mä voin vaan tehdä 15 minuuttia näitä juttuja. 3, 2, 1, anna palaa! Anna palaa! Tää voitti. Viimeinen kierros. Koitan olla kyllä nopea, kun nää toisetkin pitää mennä 3 kierrosta. Sitten viimeinen kerta on finaali. Finaalissa ne voittajat ottelee keskenään. 3, 2, 1, anna palaa! 3, 2, 1, anna palaa! Jos tää voittaa taas, niin se pääsee finaaliin. Ei ainakaan häviää pääsee finaaliin yhtäkkiä, vaikka he pelas huonosti. Voitko joskus tehdä niin? Tää voitti. Tää pääsee finaaliin. Häviäjät menee tänne päin, kun niitä ei näy. Voittajia pitäisi näkyä jossain kohtaa. Tohon. Voisi laittaa. Niin. Turpa kiinni. Ei hipsit. Lähti rikki. Väsyttävää, nää lähtee rikki noin. Tää oli jo aikoja sitten rikki, sit taas lähtee. Niin se ärsyttää mua, kun nää mun juttu on enää rikki. Mut onneksi osaan korjata nää. On hyvä. 3, 2, 1, anna palaa! Anna palaa! Nyt tää on 9,7. Tää oli aika lyhyt varmaan. Joo, oli tää ehkä. Tää voitti. Toinen kierros. Tosi nopeasti. Tai siis yritän tosi nopeasti. Ja
Hei, muistakaa laittaa myös se kommentti. Mä tykkään, kun te laittaa se kommentti. Ja laittakaa peukut ylös, jos tää oli hyvä. Peukut alle, jos tää oli huono. Ärsyttävää. Tää, nyt mä en tajua. Nopea nyt oli vaan 10 minuuttia. Anna palaa. Anna palaa. Ja sitten aina pyörii vaan ympäri tanssii valettiin. Nyt meni kovaa. Mä ärsyttää, kun nää kiemurtelee hirveesti. Nopee. Finaali on silleen, että nää ei sitten käy 3 kierrosta. No, tehdään niin, että tää voitti, kun tää voitti ekankin. No niin, nyt mä teen nopee. Nyt mä teen nopee. En hidastele. Mä vaan teen 15 minuuttia. En muuta. 3, 2, 1, anna palaa. Anna palaa. Mut hei muuten, jos haluatte tietää, miten laitetaan Minecraft, niin se laitetaan näin, että kirjoittakaa minecraft.exe, siinä se on sitten X, niin painakaa siitä download, ja siitä, jos näette siinä ekassa, näettekö se minecraft.exe ja nää muut, mä en osaa sanoa. Painatkaa se, sitten suorita, niin teillä on sitten on Minecraft. Ihan sama vaikka ette tiedä. Mutta tää voitti. Näettekö hyvin siitä? Tää joku paska hevonen. Täällä. Noniin. Nyt tulee finaali. Näitä. Näille. Mitä mä puhun? Okei. 13 minuuttia on tullut jo. 3, 2, 1, anna palaa! No. Ärsyttävää. Muistakaa kuitenkin laittaa kommentti. Ja se peukku ylös, jos tykkäsitte, ja peukku alas, jos ette. Jos sanotaankaan tietenkin, kumpaa te kannustatte. Minä. Tää voitti. Joo, sanokaa myös siinä, että oliks tää hyvä vai huono.
Niin joo. Moikka! Missä se mun hiiri on? Tossa.